No niin, seuraavaksi mietitään sitten auton eristämistä. Eli me haluttiin toi semmoiseksi, että se kestää hyvin kylmyyttä ja ehkä eristää ääntä, että ulkoa ei kuule sisälle ja sisältä ei ulos. Eli se aloitettiin sillä, että tuohon pellin sisäpuolelle liimattiin, tai se on liimapintainen semmonen bitumi, joka vedetään suoraan tähän peltiin, jotta tää ei niinku kopise ja kolise. Tästäkin vertaa, en tiedä kuuluuko. Tää on tämmönen, kun puuta koputtas, mutta esimerkiksi tää etulokari, jossa sitä ei oo, niin tää kopisee noin, niin se vaimentaa ton pellin periaatteessa. Sitä vedetään niin kuin, se ei oo 100% täyttö, vaan aina jotain tämmösiä pieniä lätkiä sillä lailla, että tää vaimenee tää pelti. Sen päälle vedetään sitten semmonen kans liimattava, se on vähän kuin makuupatjaa, mutta vähän pehmeämpää. Niin 100% täytöllä. Se eristää tosi tehokkaasti lämpöä, sitten ääntä ja sitten se ei kostu. Ja se tekee sen, että tonne ei tule kondensiovettä tonne pellin sisäpuolelle. Niiden jälkeen niitä kaikkia saa audioimportilta. Kannattaa mennä katteleen, siellä on hyvät kamat. Mutta niiden lisäksi vedettiin Evona villaa. Eli se on semmoista valkoista tää on vähän kesken, niin täältä voi ehkä nähdä. Eli se on tämmöstä villaa. Tämmöstä valkosta eli Evona villaa, ja se on sen takia hyvä, että se ei ime itteensä yhtään kosteutta, se ei kostu, se ei homehdu, se ei pölise. Se on niinku viimeisen päälle tähän tarkoitukseen, ja sitäkin pistettiin niin paljon joka paikkaan, kun sitä vaan mahtuu. Että totta kai kaikki tietää, että mitä paksumpi eristekerros, niin sen parempi. Se on niinku seinä ja katto tehty sillä tyylillä. Lattiassa ikävä kyllä me jouduttiin tekemään aika kompromissi, että sinne ei mahtunut yhtään eristävää kerrosta, koska se lain sallima korkeus tuo sisällä olisi mennyt sitten niin pieneksi, että siitä ei olisi tullut veroton matkailuauto. Mutta talvella me ollaan ratkaistu se sillä, että meillä on semmonen terassille ja parvekkeelle tarkoitettu vahva semmonen terassimatto tai parvekematto, ja se kyllä eristää hienosti sitä lämpöä. Jumalauta, muuten toi lähtee lentoon toi meidän riippumatto. Mutta se on niinku ollut eriste, ja sen kanssa ollaan pärjäyty aika hyvin. Se niinku pelastaa se parvekematto talvelta. Ja sitten se, millä tää lämpiää, niin se on se kiinalainen lämmitin, joka on ihan super. Paitsi että se on sen verran tyhmä, että siinä ei ole termostaatti, että kun se käy tyhjäkäynnillä, niin jos on esim. 10 astetta, 11 astetta ulkona yöllä, niin täällä alkaa aika lämmin ole aamulla. Että tietääkseni se uudempi malli on semmonen, että se osaa jo niin kuin katkaista itsensä, ettei se lämmitä ollenkaan. Mutta on toi hyvä. Se on tehokas vehje, 5 kilowattia, niin tää lämpiää tää koppi niin nopeeta, ettei mitään järkeä. Ja tämähän on ihan huikei. Ja pistetään virtaa sinne. Niin, onhan siellä virta. Eihän siellä ole virta. Onhan kiinalainen, niin ei näe. No eikö niin? Juu, tää on tän näköinen, ja mikä tässä on huikeinta, niin täällä on koko aika täydet tolpat. Täydet tolpat, en tiedä yhtään mihinkään, mutta on täydet tolpat, että jos kännykässä ei ole kuuluvuutta, niin tuo on. Joo, ja itse se mötikkä on tuo meidän toisen tuo sohvan alla. Vilma voi vähän kuvata, niin mä teen tilaa sinne. Se on hyvä, kun mä voin tulla. Tänne mahtuu meidän kaikki kamat tänne päälle, ja niitä voi pitää täällä näitä kamoja. Se ei ole niinku minkäännäköinen ongelma. Mä revin nää täältä pois, niin voi vaikka nopeuttaa sitten tän kohdan.
Eli se on tän näköinen mötti. Kiinalainen puhalli. Se imee ilmansa vaan ja kierrättää dieselillä lämpöä. Käydään kattoo tuo alhaalla vielä, miten se on viety läpi, mutta toi on kans semmonen, että niinku tolle kannattaa tehdä läpiviennit ja kaikki siinä ihan alussa. Tai sama se koska tekee, ihan sama vaikka tekee viimetteksi, mutta me tehtiin ensimmäisenä. Se puhaltaa ilmaa tänne. Tää on ihan hyvä kohta ollut, mitä on todettu, että täältä se lämpö leviää aika tasaisesti. Tuo on myös T-haara, että se lämpö menee tonne sängyn alle, jos haluaa kuivattaa jotain vehkeitä, mutta muuten se on se puhallus tonne taakse. Käydään kattoo vielä toi alapuoli tosta hommasta, niin kaikki näkee. Kaikki näkee, jotka kattoo, jos tätä kattoo. Niin, tätä bensan eli dieseli omasta tankista. Mahdollisuus olisi kyllä laittaa tälle oma semmonen tankki. Tuli kiinalainen tankkikin tässä, mutta se on kyllä sitten viimeistä hommaa alkaa jotain dieseliä luttaan takatilassa. Niin toi koko kämppä haisee niin paljon dieselille, että en kyllä suosittele, että ottaa oman lähdön tuolta tankista. Ja toi on ton näköinen, tuolta tulee pakoputki ja ilmanotto ja tosta menee dieseli sinne ja toi puhaltaa tuolta jostain sen pakokaasun tohon alas. On se vähän, no en tiedä, että mitä laatuvehje pitäisikö se noin kovaa ääntä, mutta aluksi se puhaltaa aika kovilla kierroksilla, mutta kun se siitä tasaantuu, niin se on aika jeppinen vehje. On pelannut, joka kerta on startannut, että ei siitä mitään sanottavaa. Mutta se oli semmonen. Tän auton lämmitys on semmonen. Jos jotain olisi ehkä laittanut, niin mä olisin ehkä laittanut lattialämmityksen sähköisen, että jos on jossain missä on töpselivirta, niin vois vetää se lämpiään kopin sillä lattialämmityksellä, niin se olisi äänetön ja tasainen, mutta ei me nyt semmoista tarvita. No, siitä taas jatketaan.